Tervehdyksiä tämän kanavan katsojat. Sori, mä olen tuossa ollut oikein urheilemassa, niin en kerennyt sitten laittaa vähän juhlallisempia asuja, mutta eiköhän tämäkin kelpää näin kesäisenä kauniina päivänä. Mutta kaikki ei ole kaunista ja kaikki ei ole kultaa, mikä kiiltää. Olen nyt tämän, tämän lehden päätoimittajana Katsonut nyt näitä meidän Valtamedian julkaisuja ja myöskin Ylen ohjelmatarjontaa ja kaikkea ihan siis tällainen kuin päätoimittajan näkökulmasta. Ja tutkin oikein niin kuin journalismin keinoin, että mikä, mikä on siellä kaiken takana. Ja sitten tietysti te, tehnyt tiettyjä tiedusteluja ja aikaisempaa kokemusta on, mulla on myöskin Yhdysvalloista ja tiedän näiden järjestelmien, lehtien ja median toiminnasta aika paljonkin. Joka tapauksessa niin täytyy sanoa siis tämän tutkimukseni jälkeen, että tosiaan siellä ei tapahdu mitään sattumalta. Niin ja sitä vanha vitsi on, että sattumia ei ole kuin tuota parannakkara keitossa tai lihakeitossa. Tämä toiminta on siis muuttunut systemaattisesti. Siis lehtien toimituksessahan on yleensä aina ollutkin, että eri osastoilla on aina joku vastuuhenkilö ja päätoimittaja viime kädessä vastaa. Ja, mutta siellä on siis tämmöinen toimituksellinen periaate, jolla päätellään tai, tai jolla luodaan se Minkälaiset painopisteet, mistä juttuja tehdään, miten niihin juttuihin asennoidutaan, ketä haastatellaan asiantuntijoina, mihin tuota, lopputulokseen on halu päätyä. Nämä ovat vahvistuneet. Aikaisemmin lehdissä saattoi olla juttuja, jotka ja mediassa, joilla oli kuitenkin sellainen ajatus, että siinä annettiin jonkinlainen Vaihtoehto tai sanotaan näin, että siellä toimittajalla toimituksella ei ollut niin vahvaa harkintaa, mitä tehdään. Ja se oli spontaaniakin materiaalia. Nyt näyttää ilman muuta siltä, että nämä kaikki jutut suunnitellaan hyvin huolellisesti. Niissä on tämmöinen jako neutraaleihin sitten niin kuin ihmisissä inhokkeihin ja sitten näihin suosikkeihin. Ja ne rakennetaan niin, että nämä inhokit, vaikka mistä aiheesta äh, tuota on kyse, niin aina joku asiantuntija saadaan viittaamaan johonkin inhokkiin niin, että hänestä jää negatiivinen vaikutelma. Inhokin hyviä puolia ei tuoda esille. Kaikki inhokista mahdollisimman ilkeämieliset viittaukset, ne on kaikki pelissä. Ja sitten näistä suosikeista, heidän juttujansa, heistäkin voi olla jotain negatiivista esillä, mutta silloin siinä on tarkoitus jo, että joku juttu, joka on jo somessa ja muutenkin levinnyt, jota ei voi kieltää, että tämmöinen ongelma on olemassa, niin se tuodaan esille, mutta sitten annetaan tälle suosikille, mahdollisuus ja jo toimittajat tai asiantuntijat ikään kuin mitätöi tämän ongelman suuruusluokan. Ja tämä esiintyy ihan kaikkialla. Pieni juttu oli tämä Antti Lidmanin juttu, että niitä kuvia oli todellakin paljon enemmän. Ja ne kuvat antoi kyllä hänestä aika huonon kuvan. Jos tämmöisiä kuvia olisi laitettu jostain, perussuomalaisesta tai kokoomuksen kaverista, niin todennäköisesti hänen maineensa olisi mennyt kokonaan, koska niitä olisi levitelty ja revitelty ja puhuttu, että jos ihminen on näin vastuuton ja on ollut tämmöisissä jutuissa mukana, niin miten hänestä olisi voinut kehittyä luotettava politiikko myöhemminkään. Ja kaikkia sellaista. Mutta nyt sitten Antti Lidmanin kohdalla, Koko sensuuri pantiin päälle, eli näiden kuvien levitys pyrittiin lopettamaan kokonaan. Annettiin uhkauksia, että 12 tunnin aikana ne kuvat on poistettava niiltä, jotka pystyttiin jäljittämään, että heidän kauttaan niitä kuvia oli mennyt eteenpäin. Ja sitten siinä oli sitten muutenkin, että, siis, että, ne on poistettava ja, ja, sitten niiden liitettiin selitystä ja häivytettiin koko tarina. Sitä ei niin kuin pengottu ollenkaan. Se on samoin niin kuin Sanna Marinin kohdalla kaikki nämä jutut, mitä oli, niin media ei penkono, Se olisi pystynyt selvittämään kaikkia jauhojengiin liittyviä huumausaiden käyttöä tai ei. Kyllähän se olisi pystynyt penkomaan, mutta se sovittiin, että tämä on niitä suosikkeja, niin sitten ei pengota. Ja sitten tosiaan pengotaan niitä, jotka on inhokkeja, oli ne sitten kokoomuslaisia, lähinnä siis kokoomuksesta, sen konservatiivisiiven jäsenet ovat erityisen niin kuin kiinnostuksen kohteena. Ja perussuomalaista tietysti kuka tahansa. Ja ne jutut rakennetaan niin, että niissä ei ole sinänsä yhtään mitään enää järkeä. Eli se, että joku esimerkiksi käy tilaisuudessa, jossa, joka on jonkun ä, terroristin uhrin muistoksi, ja siinä on ihmisiä, jotka voidaan katsoa kuuluvan äärioikeista, mutta että käy muisti, muistitilaisuudessa, että tämä junnilla tulee siitä sitten joksikin ä, pahikseksi ja äärioikeistolaiseksi. Minä en tarkoita sitä, että meidän on tutkinut Junnilan kaikkia taustoja, eikä sillä lailla, mutta mutta tällainen asia, niin ajatelkaa, että meidän pääministeri käy siellä selkeän tunnetun natsin hauteeraissa kukkia laittamassa. Eikä siitä tule minkäänlaista, ei minkälaista juttua, että hän pääministeri Sanna Marin olisi natsi. Tai natsi myönteinen. Jos se olisi joku, sanotaan, perussuomalainen pääministeri, mä luulen, että jo Orpokin, jos olisi käynyt siellä niin siitä olisi tehty iso juttu. Ja sitten kun tämä juttu, niin sitten kerättiin kaikenlaista, lop, jopulta oli tosiaan kravaatista, kehitettiin juttuja, jotka oli siis ihan, ne oli tuotettu, siellä, siellä, jo, siellä jo CNNkin Nännäkin oli sotkeutunut, että siihen otettiin englanninkielisiä nimiä ja keksittiin, että noitaan äärioikeiston tunnuksia, vaikka se oli vaimon valitsema kravaat. Mutta ei kannata nyt näihin asioihin mennä, mutta siis, se, tämä siis koskee kaikkia juttuja. Jos esimerkiksi tehdään Ylelle joku dokumentti, niin se valitaan niin, että se on oikeisto vastainen, niin että siellä esimerkiksi otetaan tuota sellaisia ihmisiä, jotka on olleet vasemmisto puolella taistelemassa tai jotain muuta. Siis aina joka väliin otetaan tämmöinen vasemmisto hyvä, oikeisto paha näkökulma. Se, se on ihan joka paikassa. Ja joka paikassa, missä voi nälviä republikaaneja tai yleensäkään oikeistoa, niin sitä ei jätetä käyttämättä. Siis ne kaikki jutut on tältä systeemiltä täysin ymmärrettävissä. Siis niihin rakennetaan aina joku juttu, josta tulee semmoinen negatiivinen kuva siitä henkilöstä, joka on inhokki. Valokuvakin otetaan, niin se hyvin tarkkaan, niin kuin tässä Hillary Clintonin vuotaneissa sähköposteissa, niin paljastui se, että Hillary Clintonin tämä vaalikampanja, niin se valitsi vastustajista mahdollisimman epäonnistuneita huonoja kuvia, semmoisia, jotka antoivat huonon käsityksen Tuota, tästä, näistä republikaanivastustajista. Ja niin tehdään siis ihan systemaattisesti. Ja sitten taas pahollisimman tuota, onnistuneita kuvia ja miellyttäviä kuvia näistä, näistä demokraateista tai epädemokraateista. Tähän näkyy esimerkiksi. Joe Bidenista on vaikka kuinka paljon hurjaa kuvia, missä hän on raivoissaan ja hyvin negatiivisia kuvia, tai kokonaan pois olevana, ihan niin kuin sekapäisenä. Semmoisiakin kuvia on olemassa. Mutta tämä media julkaisee semmoisia kuvia, jossa hän on mahdollisimman edullisen näköinen ja mahdollisimman rauhallisen näköinen ja niin edespäin. Mutta siis tämä koko järjestelmä on nyt kaapattu. Siis koko tämä valtamedia, niin se on nyt niin, että on suosikit, inhokit ja sitten on tämmöistä neutraalia aluetta. Ja tämä on jotain aivan uutta Suomessa. Ja tämä jyrkkyys, millä tässä niin kuin toimitaan, niin se on ihan ainutlaatuista. Ja sitä ei huomaa, jos ei tunne näitä toimituksellisia periaatteita ja jos ei tarkkaavaisesti katso, mitä siellä sanotaan, ja sitten vielä tarkistaa jostakin taustatietoista, jostain muista lähteistä, mitä todella on tapahtunut. Eli esimerkiksi näistä suosikeista te ette saa yhtään klipsiä, jos ei se ole pakko, jossa olisi jotakin negatiivisia juttuja tai jossa he töppäisivät. Niitä yritetään välttää. Ja jos töppäys näytetään, että se on pakko näyttää, niin siihen liitetään heti selitys, joka ikään kuin selittää sen pois, se töppäyksen. Ja tuota, sitten kun on inhokki, niin ei anneta mitään mahdollisuuttakaan oikasta ja annetaan siis ei mitään positiivista sallita, vaan otetaan ne ainoat, mitä sitten vaan negatiivista löytyy. Ja tämä on, niin, kuin, tämä on niin totaalista, vaikkapa Ranskan ja taitaa olla Sveitsissäkin nämä muslimi mielenosoitukset, jotka siis alkoi siitä, että kun 17-vuotias poika ilmeisesti yritti tehdä terroriteon, ajaa väen keskelle. Ja poliisi esti sen ja ampui tämän pojan. 17 vuotia hän menehtyi sitten niin. Ja sitten alkoi valtavat nämä mielenosoitukset. Meidän media jo näyttänyt, että siellä ryöstetään kauppoja, tehdään mitä tahansa ja no, muslimi asuisia nämä ihmiset, jotka niitä tekee. Ja siellä tuota kaiken maailman... Törkeitä iskulauseita ja, ja tuota, Ranskan vastaisia ja, ja ei-muslimivastaisia iskulauseita. Ja koko ajan tapahtuu kauheita asioita, mutta koska jostain syystä Macronilla on suhteet sitten näihin vihervasemmistoon, tai joka tapauksessa häntä pidetään jostain ihmeestä syystä suosikkina, vaikka siis hän on tyhjästä muodosti sen poliittisen puolueen, mutta joku, joku, siinä nyt on sovittu, että hän on suosikki. Ja, tuota niin, niin, ja, sitten myöskään ei haluta kertoa siis sitä, että tämä muslimi -mielenosoitukset, ne on karannut ihan käsistä ja että ne on ihan kauheita. Niin eipä niistä kerrota yhtään mitään. Iraankin on taas unohdettu. Ja ikään kuin sitten näitä omia suomalaisia natsijuttuja, niitä kerätään, joka on kyllä jo aika järjetöntä hommaa. Jokainen ymmärtää, että Suomessa, jos te mietitte, niin kuinka monta natsia te olette tavannut, joku siitonenko se nyt oli, ja muutama Suomessa on. Ei todellakaan kovin monta. Ja se, että joku sanoo, että ne muodostaa yhtä suuren uhkan kuin nämä islamiterroristit, nyt pitää, niin kuin, mistä puhutaan siis lukumääräisesti. Suomessa siis tämmöisiä uusnatsia, natsia on todella vähän. Eikä niitä saa sotkea niihin, että jotka esimerkiksi on sitä mieltä, että nämä Venäjä ja Suomen suhteet, että ne olisi pitänyt hoitaa toisella tavalla. Heillä on siihen oikeus ja heidän mielestään Suomen ja Venäjän suhteet on turhan Päästetty turha huonoiksi, eikä ole tehty mitään eleitä. Siitä voidaan nyt olla mieltä, mitä mieltä tahansa, onko he oikeastaan väärässä, mutta ei heitä saa sotkea miksikään natseeksi. Eikä heitä voisi sitten sanoa edes välttämättä suoraan putinisteeksikaan. Se riippuu ihan siitä, että mitkä heidän yhteytensä. Siis on paljon ihmisiä, jotka on siellä itärajalla ja muualla tottunut siihen, että on tuollainen Paasikivi-Kekkonen linja, jossa kunnioitetaan tätä itänaapuria, yritetään pitää hyvät suhteet ja saadaan bisneksetkin pyörimään. He voivat olla täysin väärässä tai oikeassa, mutta siis ei heitä automaattisesti voi julistaa heti vaan putinisteeksi tai joksikin natseeksi. Eli tämä homma on karannut todellakin niin käsistä, eikä siinä ole ei sitten minkäänlaista järkeä. Tämän tarkoituksena on peittää vaan se, että jos puhutaan näistä ääriliikkeistä, niin kyllähän ne on siellä vihervasemmistossa. Ei perinteisessä työväenliikkeessä, vaan nyt tässä uudessa vihervasemmistossa, joka, joka komppaa sitä amerikkalaista epädemokraattisen puolueen agendaa, jossa on tarkoitus kyseenalaistaa kaikki perinteiset arvot. Niin, mutta, mutta perinteiset arvot. Vanhoillisuus on eri asia, mutta perinteiset arvot ei perustu siihen, mikä on ihmiskunnan kokemus. Että rehellisyys, uskollisuus, luotettavuus, ydinperheen säilyttäminen, kaikkia sellaisia asioita. Lähimmäisen rakkaus, ei viha ja tämmöiset niin nyt on muodostettu tämmöisiä vihayhteisöä, kun tämä Pride-hommakin, niin siinä on monet Pride-ihmiset sanoneet, ja ainoastaan tämä yksi nainen, ovat sanoneet, että siitä on tullut tämmöinen vihayhteisö. Ja siihen tosiaan lähtee jopa valtioneuvosto, kun nämä korkeat virkamiehet junailee, että muka valtioneuvostokin on mukana. Siis koko homma on lähtenyt ihan lapasesta ja käsistä. Siis tämmöiset vihaliikkeet, jotka on suunnattu niitä jo vastaan, jotka ei ajattele samalla tavalla. Niin mitä, mitä ihme demokratiaa se on? Miksi kaikkien pitäisi ajatella juuri samalla tavalla? Miksi ei voisi olla esimerkiksi Pride-liikkeen tuota, toimintatapoja ja päämääriä kohtaan kriittinen? Eikö se olisi ihan niin kuin normaali? Ei mikään liike saisi olla sellainen, että sitä ei saa kritisoida ollenkaan. Ja nyt kaikessa hiljaisuudessa tämä koko vyöryttäminen tapahtuu koko sillä skaalalla, mitä ikinä voidaan olla. Eli yhtäkkiä prostituutiostakin on tullut tämmöinen hyvää ja mukava juttu ja sillä voi kivasti tienata ja, ja kaikkea sellaista. Siis, siis kysymys on näissä lehdissä, että yritetään rikkoa kaikki sellaiset rajat, mitä joskus on ollut. Eli on kuitenkin esimerkiksi ajateltu, että lapset voivat lukea näitä lehtiä tai mediaa seurata. Me on ajateltu, että semmoista materiaalia, joka ei ole lapselle mitenkään hyödyllistä, saattaa olla vahingollista. Ja tämmöisiä periaatteita, että... Ei tarvitse olla, voidaan olla kaikki avoimessa suhteessa, tehdä ihan mitä sattuu. Ja pettäminenkin ei ole, se on ihan vaan mukava juttu. Ja tämmöisiä, siellä lehdissä on mitä hullumpia juttuja. Niin eihän nämä ole lähimmäisen rakkaudesta lähteviä. Tai sillä, että johtaa siihen, että kaikilla on hyvä olla. En mä usko, että joku, joka pettää toista ihmistä, niin ei sillä pettäjällä voi olla oikein hyvä olla, tai sitten hän on erittäin paatunut. Ja siitä tässä on kysymys, että yritetään turruttaa, paaduttaa ihmiset niin, että he eivät enää puolustas mitään perinteisiä arvoja, vaan antaisivat periksi. Yhdysvalloissa se vyörytys on ollut jo pitkään. mutta sen vasta Reaktio on ollut sitten, että nämä republikaanit viimeksikin kuitenkin voittivat Nämä edustajahuoneen vaalit, huolimatta valtavasta vyörytyksestä republikaania vastaan. Ja se johtuu myöskin siitä, että amerikkalaiset ovat tässä vyörytyksessä oppineet, että valtamediaan ei voi luottaa. Republikaaneista juuri kukaan ei luota tähän valtamediaan. Ja se on ymmärrettävää, koska se on tämän demokraattisen tai epädemokraattisen puolueen käsissä mutta ei sieltä demokraattisessa puolueessakaan juuri kukaan luota. He tietävät, että tämä on semmoista puolueellista juttua, eivätkä välttämättä edes katso niitä omia juttu, näiden omien medioitensa juttuja. Siis näiden katsojaluvut eivät ole olleet enää kovin korkeat. Monissa muissa, esimerkiksi Fox Newsilla on monta kertaa isommat katsojaluvut ollut aikana ja on edelleenkin. Mutta kysymys on nyt siitä, että Amerikassa kuitenkin on jonkinlaisia vaihtoehtoja. Siellä on niin vastavoima, lähes yhtä vahva, jopa vahvempi vasukas ja äänestäjä luvulla, jotka pistää kampoihin. Mutta Suomessa meillä on tilanne, jossa tätä on vyörytetty niin, että on vaikea löytää edes ketään, joka uskaltaisi vastustaa. Jos tätä vyörytystä vastustaa, joutuu ilman muuta maalitetuksi ja kaiken maailman törkeytyksien kohteeksi. Ja tässä niin kuin oleellista on, että tämä ihmisen, tämä on sitä CNN ja tästä epädemokraattisen puolueen käytännöistä ja ajatushautomoista. Eli ihminen leimataan pahaksi, sopimattomaksi, jokin. Inhokiksi, Joku semmoinen, joka on niinku suurin piirtein spitaalinen, ettei sitä saa koskettaakaan. Niin se on se tärkein. Sen jälkeen se on ihan sama, mitä se ihminen sanoo, koska se on jo stop. Mä kuuntelen, mitä sä sanot. Ei, ei ole mitään merkitystä, mitä sä sanot. Ja näin se homma niin kuin tavallaan menee. Eli silloin ihmiset ei enää kuuntele toisia. Eikä, eikä ole mitään mahdollisuutta puhua tuota, niin, että molemmat ymmärtäisi toisia. Ja ajatelkaa nyt, minkälaisessa tilanteessa me ollaan. Eli meidän media ja ihmiset ja varmasti suurin osa yliopistokoulutuksen saaneista, niin he uskovat tiettyihin lähteisiin ja se on se heidän todellisuutensa he eivät voi nähdä toisenlaista todellisuutta. Eivät he voi nähdä, että tämän vihervasemmisto rummutuksen ja tämän kulttuurihyökkäyksen tai vallankumouksen ulkopuolella voisi olla ihan järkeviä ihmisiä. Ja että, että siinä kulttuurivyörytyksessä ja vallankumouksessa olisi jotain vikaa. He eivät voi nähdä sitä, vaan he näkevät, että kaikki jotka he voivat leimata jollain lailla negatiivisella leimalla, niin ne ihmiset pitää leimata, heidät pitää eristää. Walk, cancel. Heidät pitää ikään kuin eliminoida siitä. Ja siinä käytetään, niin kuin Amerikassa, faktantarkastajia aika ovelaa, kun sitten valitaan ne faktantarkastajat, valitaan ne faktat. Ja jos ajattelette vaikka nyt Joe Biden, puhuu ihan mitä sattuu. Ja häntä yritetään estää, että hän ei anna edes lehdistö normaalia lehdistö tilaisuuksia pidä. Ja sitten sanotaan, että se oli poikkeusta, että edenne presidentti järjesti. No kyllä hänet on presidentit oikeasti. Mutta hän ei, häntä ei uskalleta päästää mihinkään. Nytkin niin siellä koko ajan valvotaan, ettei hän tekisi jotakin töppäyksiä tässä Vilnassa ja muualla. Sinne ei päästetä muuta kuin niitä toimittajia, jotka ovat samalla linjalla. Ja tämän takia se homma pyöritetään, eikä päästä kysymään, jos on e, Joe Bidenilta ei pääse kysymään mitään edes sen lehtiostosihteeriä yleensä, jos on eri tämä lehti tai toimittaja on kriittinen. Ja sehän oli huippu, että siellä tämmöinen Afrikan Amerikan toimittaja, joka oli siis afrikkalaistaustainen, niin hän kysyi, että miksi Joe Biden ei ottanut vastaan näitä Afrikan johtajia, vaan laimillöi heidän kanssaan tapaamisen. Ja niin silloin tuota, tämä keskeytettiin, tämä kysymys ja, ja tuota, vastaamasta ja tätä yritettiin eliminoida, että hän ei saa niihin tilaisuuksiin edes tulla se toimittaja ja niin edespäin. Tämä on kaikki inhimillistä, eihän siinä mitään. Mutta se, että nyt kun tämä on mennyt Suomessa näin pitkälle, niin tässä on se vaara, että meitä viedään johonkin sellaiseen, ettei kukaan oikein ymmärrä enää, mihin meitä ollaan viemässä. Pahimmillaan meitä ollaan viemässä Kolmanteen maailmansotaan sen takia, että tässä tilanteessa me ei pysytä niin kuin ollenkaan kärryllä, mihinkä tämä kaikki kehitys oikein on menossa. Koska ne, jotka tätä kulttuurivallankumousta nyt ohjaa, niin ne on kuitenkin raharikkaita liikemiehiä, jotka haluaa bisnestä pyörittää, mutta ne ei välitä näistä moraaliseettisistä arvoista ollenkaan. Ne eivät välitä siitä, että näitä perinteisiä arvoja, että ihan sama rikotaan vaikka kuinka paljon. Ja nämä rikkaat liikemiehet, heidänkin perhejuttunsa on niin sekavia ja välillä menevät naimisiin, välillä ei. Ja tyttökavereita ja poikakavereita on koko ajan ja hirvittävä määrä. Ja yleensä miesten tyttökavereista vähän mediassakin puhutaan, mutta naisilla saa olla vaikka minkälaisia suhteita eikä ole mitään ongelmaa. Ja sillä lailla tämä pyörittää, pyöritetään, mutta sitten se, että mikä on lopputulos. Jos ei ole pysyviä ihmissuhteita, jos ei ole pysyviä tämmöisiä perinteisiä arvoja, niin mitä jää jäljelle? Lopulta kaos. Ja sitten vielä kootaan huomioon, että on tämmöistä esimerkiksi islam pyr pyrkimys maailmanvaltaan. Kiinalla on maailmanvaltaan pyrkimystä ja muuta. Niin itse asiassa meidät jätetään niin kuin aika haavoittuvaksi näille ulkopuolisille pyrkimyksille. Ja ainakaan tässä ei nyt voi sanoa, että tässä ajettaisiin Suomen kansan etua ja sitä, että meillä olisi hyvä olla. Ei, ei näillä nyt näillä kulttuurihyökkäyksillä, kulttuurivallankumouksella, jota nyt ajetaan kuin pyssyyn, niin ei siitä ole meille mitään hyötyä. Ei, ei, ei siitä ole mitään hyötyä. Se, että jokainen voi olla jotain sukupuolta ja itsekään kohta enää edes tiedä, onko neutraali vai, vai onko sukupuoleton vai onko mies tai nainen ja mitä kaikkea. Me, meidän ihmisten aivotkin on rajallisia. Jos meitä ruvetaan kuormittamaan aivan hulluilla asioilla, niin se vie meidän aikamme. Ja se kai se tarkoituskin on, että me emme ajattelisi itsenäisesti ja tajuaisi, mitkä. On järkeviä ja mitkä ei. Koska meidän pitäisi ajatella järkevästi ja toimia järkevästi kaikkien parhaaksi. Sitähän se oikea toiminta olisi ja oikea demokratia. Nyt tämä on kaapattu, tämä demokratia, tämmöisen pienen journalistijoukon käsittelyyn. Olihan se nyt tästä maalittamisestakin, niin Journalistiliitto oli antanut siitä lausunnon ja päätoimittajat. Ja ainakin tuosta katoin Ben Syskovitsin ohjelman siitä aiheesta, niin hän sanoi, että kokoomus oli sitten mennyt, kysynyt, mennyt Journalistiliitolta kysymään, että kun ne väitti, että, että jotkut kokoomuksen edustajat, hän tietysti keskittyi kokoomukseen, niin ovat maalittaneet tätä toimittajaa. Niin ne ei pystynyt sitten sanomaan, pyysi nimeä, että täytyisi nyt olla joku nimikin. No sitten ne mainitsi sen yhden kokoomuslaisen nimen. Ja sitten kun kokoomuksen edustajat katsottiin, mitä, niin ei siinä ollut minkäänlaista maalittamista. Mitään siinä kritisoitiin vaan sen toimittajan väitettä. Sitä haluttiin oikasta. Mutta ei siinä mitään se toimittajaa henkilökohtaisesti parjattu hänen omista ominaisuuksista ja niin edespäin. Niin sen sijaan koko ajan maalitetaan niitä, jotka on kriittisiä tälle kulttuurivallankumoukselle ihan sama missä ryhmässä. Onhan maahanmuuttaja tai maahanmuuttamaton tai kanta suomalainen tai mitä tahansa. Siis oleellista on tällainen vihan kylvö ja tämmöinen aggressio kaikkia niitä kohtaa, jotka pitäis ja haluais pitää kiinni perinteisistä arvoista, jotka on huomattu ja todottu hyviksi. Ja tämä on se valtava viha, kun se on helppo sen jälkeen, kun ydinperhe on hajotettu esimerkiksi, niin ihminen on aika haavoittuvainen ja silloin on vaikea puolustaa edes ydinperhettä. Nyt alkaa olla monella se, ettei avioliitosta ei se toimi, ei kannata mennä naimisiinkaan ja, ja kokeillaan vähän ihmissuhteita ja näin poispäin. Se luo ilmapiirin, jossa ei edes yritetä pitää jotakin rajoja. Ihminen tarvitsee tietyt rajat, turvalliset rajat. Ja jos ei niitä edes yritetä pitää, niin silloinhan tämä joutuu valtoiminneen ja se johtaa äärettömään itsekyyteen. Jokainen toteuttaa vain sitä, mikä tuntuu itseltä sillä hetkellä hyvältä. Lähtee tämmöinen pitkäkestoinen, lyhytkestoinen, keski, keskipitkä ja pitkätähtöinen suunnitelmakin elämästä. Edetään kädestä suuhun ja mitä tahansa voidaan tehdä. Rajoja ei tunnusteta. Ja jos rajoja pitäisi jotenkin tunnustaa, niin sitten niitä rikotaan niin kauan kunnes niistä jäädään kiinni. Ja sitten selitetään, että ei ole tehtykään mitään. Ja... Koko homma pyörii koko ajan sitten tämän ihmisen tavallaan heikkouksien ympärillä. Eli ihmiset yrittää ruokkia on itsessään olevien heikkousten sitä, että niitä saa harjoittaa niin paljon kuin haluaa. Ja tämä johtaa helposti sitten, jonain päivänä varmasti pedofiilia tullaan hyväksymään. Kaikkea mahdollista. Kaikkea pyritään niin kuin hyväksymään. Kaikkea muuta hyväksytään, mutta ei sitä... Että joku pitäisi kiinni perinteisistä arvoista. Tämmöinen tämä maailma nyt on, ja Suomessa tämä vyörytys on erityisen voimakasta. Jos katsotte tätä mediaa, niin te huomaatte, että joka ikinen ohjelma pyritään rakentamaan tällä lailla. Ja, tuota, ehkä joku luontoohjelma nyt, ei kyllä niihinkin ympätään jotain tällaista ympäristökatastrofin vaaraa. Ja omanlaista semmoista yliampuvaakin propaganda. Ei meidän yleistä taido enää löytää mitään ohjelmaa, etteikö siinä olisi joku selkeä taka-ajatus. Ja sama koskee meidän mediaa. Mutta sitä ei sitten huomaa, en minäkään huomaisi, jos ei mulla olisi silmät avautunut tähän. Ja kun mä katson päätoimittajan silmin, niin mä näen sen tilanteen ihan toisena kuin jos mä katson vain tavallisen kansalaisen silmin koska nyt kuitenkin on tekemisissä journalismin kanssa ja tiedän niiden, miten niitä juttuja tehdään, mikä niiden tausta, mistä oikein on kysymys. Ja tosiaan näiden asiantuntijoiden käyttö on täysin harkittua, ja koko sana asiantuntijan käyttö on sillä tavalla, että pyritään lamauttamaan mahdollisuus keskustella, pohtia, ja tavallaan tavallisen ihmisen mielipiteellä, ei sitten ole, ei sitten mitään merkitystä. Demokratiassa on juuri päinvastoin. Silloin ihmisten, tavallisten ihmisten mielipiteillä on ihan yhtä suuri paino kuin jollakin muullakin. Se, että kun päätöksiä tehdään, niin silloin voidaan kuunnella erilaisia niin sanottuja asiantuntijoita. Mutta jos me kuuntelemme asiantuntijoita monipuolisesti, me huomaamme, että lähes joka kysymyksestä ei ole jotain yhtä mustavalkoista asiaa, vaan vaan siellä on monta eri puolta ja ne kaikki pitäisi ottaa terveellä tavalla huomioon. Kiitos teille ja jos te haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin eipä tarvitse epäillä, tilatkaa kanavaa eikä maksakaan mitään ja peukuttaa saa. Mennään eteenpäin ja toivottavasti teillä kaikilla on hyvää kesää ja on aika meidän avata ja pitää silmämme auki. Nähdä se todellisuus, missä me elämme ja nähdä ne vaarat, mihin meitä ollaan viemässä. Ei se ole turvallista eikä se ole hyvää mennä sokeana jonnekin semmoiseen paikkaan tai semmoiseen suuntaan, josta ei mitään hyvää seuraa. Ja josta ei ainakaan voi olla varma, että siinä mitään hyvää olisi tulossa. Kiitos teille. Hei hei!